Hyvät TV7-katsojat, tervetuloa ohjelmasarjaan Parannuksen teko ennen herätystä. Tällä viikolla kun käsittelemme, niin me käsittelemme aina yksilötason kysymystä, ensi viikolla sitten perhettä ja seurakuntaa, mutta nyt yksilötason parannuksen tekoa. Ja tällä kertaa minun asiantuntijavieraani on Markku Veilo. Tervetuloa, Markku. Kiitoksia. Kun puhutaan parannuksen teosta ennen herätystä, niin mitä sinulle ensimmäisenä tulee mieleen? No, mulle tulee mieleen kyllä, jos ajatellaan ihan uskovia, niin tämä Jumalan koko sota-asuun pukeutuminen. Että tämä on sellainen aihe, että meillä on niin kuin todella voimakas vihollinen. Joo. Meitä vastustamassa kaikin tavoin. Ja se näkee, että jos me emme elä parannuksessa, niin se etsii meidän elämäämme sellaisia aukkoja, mistä se voi tulla ja manipuloida meidän elämäämme ja tuhota sitä. Aivan. Joo. Eli toisin sanoen, kun mennään parannuksen kautta herätykseen, niin siinä on suuri riski, että se herätys sammuu tai menee jonkun muuhun suuntaan kuin on tarkoitus. Ja juuri ilmeisesti tämä, mistä aloitit, niin on se vastine siihen, että millä ihminen voi säilyttää sen herätyksen tason ja se uskoon tulla. Joo, ja me nähdään niin kuin Raamatustakin, kun siellä on apostolien teoissa ollut näitä, oli voimakas herätys alussa, niin nähtiin selvästi, että se oli hengellistä sodankäyntiä ihan koko ajan. Joo. Ja vihollinen hyökkäsi ihmisten kautta ja suoraan myöskin. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää ymmärtää, että mitä tarkoittaa Jumalan koko sota-asuun pukeutuminen. Joo. Käytkö sitä läpi? Siinä on aika monta eri asiaa ja kaikki ne täytyy määrätyllä tavalla olla niin kuin läpikäyty, että ihminen sisäistää ne. Kyllä. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä Jumalan koko sota-asu sen tähden, että joillakin on sellainen käsitys ja jotkut jopa opettavat sillä tavalla, että niin kuin Galattalaiskirja 3.27 sanoo, että kun ihminen on tullut uskoon, niin hänet on puettu Kristukseen. Ja se on totta. Meidän henkemme ja koko sisäinen uusi ihminen on puettu Kristukseen. Mutta sitten kun me mennään tähän Efesolaiskirjeeseen lukuun 6, niin me nähdään, että ei se tarkoita ollenkaan sitä, että uskova olisi koko aika niin kuin mielen tasolla, tunteiden tasolla, tekojen tasolla, tahtonsa puolesta suojattu vihollista vastaan jatkuvasti, vaan se vaatii valvomista. Rukoilemista. Ja sen takia Efesolaiskirjeessä 6 ja 10 sanotaan näin, että Paavali kirjoittaa, että vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa ja pukekaa yllänne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Eli jos me emme pukeudu Jumalan koko sota-asuun tämän mukaan, me emme voi kestää perkeleen kavaleja juonia, joo, vaan se voittaa meidät jollakin elämän osa-alueella. Ja sitten tämä, jotkut on todellakin sanonut, että me olemme aina pukeutuneita Jumalan koko sota-asuun, koska meidät on puettu Kristukseen. Mutta jos tämä olisi totta, niin miksi Paavali jatkaa näin? Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoilen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Eli niin kuin Efesolaiskirja 5.18 sanoo, että meidän täytyy antaa täyttää itsemme pyhällä hengellä, eikä sekä vielä vaan sen jälkeen vaeltaa hengessä, elää hengessä, pysyä siinä rukouksessa ja pysyä siinä parannuksessa. Nimittäin jos minä en valvo tilaani päivittäin, niin mun elämääni saattaa tulla jotakin syntiä, omatunto voi paatua ja synti estää Jumalan koko sota-asun päälle pukemisen. Joo. Eikö myöskin se, että kun puhutaan hengen mielestä ja pyhän ja lihan mielestä, niin kun ihmisessä on tämä liha, kyllä, niin eikö se ole yksi ase, mitä vihollinen käyttää, että me otamme inputin väärästä lähteestä? Se on juuri näin, koska jos ajatellaan, kun Jeesus rukoili Getsemanessa, niin hän sanoi, että rukoilkaa pojat. Hän otti Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen ja vei heidät syvemmälle Getsemaneen ja sanoi, että rukoilkaa, koska
henki on altis, mutta liha on heikko. Aivan. Eli jos uskova ei rukoile, niin hän helposti niin kuin tietoisuuden tasolla siirtyy lihan mielen puolelle. Joo. Ja silloin hänen mielensä ja hänen tunteensa ja tahtonsa ja tekonsa ei ole suojattuja. Jos ajattelet, että tätä ympäristöä on Suomessa, kun mennään, täällä on kaiken näköisiä näyteikkunoita ja kaiken näköisiä tekstejä ja kaiken näköisiä tarjouksia, minkäkin asteisia tahansa. Niissä on määrätty sellainen houkutus ja ihminen valitsee ja ikään kuin kurkistaa, mutta se voi mennäkin suuremmaksi. Niin, se on vihollinen käyttää näitä pahan palavia ajatusnuolia, tunnenuolia. Se ampuu niitä lakkaamatta uskovia kohtia. Jobin kirjassa aikoinaan Job sanoi, että eikö ihmisen elämä ole sotapalvelusta. Me olemme sodassa. Ja me emme voi sille yhtään mitään, että me olemme sodassa, mutta me voimme suojautua, pukea yllemme Jumalan koko sota-asun. Eikä pelkästään pukea ylle, vaan jos me elämme parannuksessa ja haluamme elää parannuksessa, niin silloin Jumalan sana tulee meille rakkaaksi. Ja kun me luemme Jumalan sanaa, kun me sisäistämme Jumalan sanaa, kun me elämme sitä todeksi omassa elämässämme, niin myöskin tämä hengellinen kasvu lapsuudesta nuoruuteen, nuoruudesta hengelliseen kypsyyteen, niin se on hengellisen sota-asun vahvistamista. Aivan. Joo. Mutta tässäkin varmasti on hyvin tärkeää, että ihminen, joka on tullut uskoon, on vielä aika nuori siinä, että se juurtuu siihen säännöllisesti Jumalan sanan tutkimiseen. Kyllä, tämä on se uskon elämän perusasia. Jos ajatellaan apostolien tekoja, niin siellä oli niin kuin selkeä semmoinen järjestys, kun ihminen uudesti syntyi. Mm. Niin siellä oli ensinä ihminen tunnisti ja tunnusti syntisyytensä ja sen, että hän tarvitsee Jeesusta saadakseen ikuisen elämän. Ja heti kun ihminen oli ottanut vastaan Jeesuksen sydämeensä, tehnyt uskonratkaisun, niin hänet kastettiin vesikasteella. Ja sitten sen jälkeen hänet kastettiin henkikasteella ja hän sai kielillä puhumisen lahjan. Ja sitten sen jälkeen hänet opetuslapseutettiin seurakunnassa, että lasta ei synnytetty kadulle, vaan heti sitoutettiin seurakuntayhteyteen. Ja nämä neljä vaihetta on edelleenkin äärimmäisen tärkeitä. Et jos ihmistä ei opetuslapseuteta, eli juurruteta Jumalan sanan tutkimiseen ja opeteta uskovalle, että mikä on hänen asemansa, uusi asemansa Kristuksessa, niin silloin hän ei saa sitä oman uskon elämän rakennukselleen kestävää perustusta. Onko myöskin niin, että tavallaan, kun kysymys on, että kuka on isäntä sinun sydämessäsi, että kun sä luovutat sitä sydämen herruutta, niin sä luovutat sen Jeesukselle 100-prosenttisesti, ettei jää sinne sellaisia kammioita, joita ei luovuteta. Tämä on se yksi suurimpia ongelmia uskoelämän alussa, eli tavallaan niin kuin ihminen tulisi irrottautua siitä vanhasta ympäristöstä, jossa on oma auktoriteettinsa ja hallintavaltansa, niin kuin Raamattu kertoo siellä Efesolaiskirjeessä, sanotaan tällä tavalla näin, että Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiin ja synteihinne. Eli ihminenhän oli kuollut hengellisesti ennen uskoon tuloa, joissa te ennen vaelsitte tämän maailmanmenon mukaan, eli maailmanhallinta, sitten ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka tekee nyt työtään tottelemattomuuden lapsissa, eli sielunviollisen hallinta. Ja sitten joiden joukossa mekin kaikki ennen vaelsimme lihamme himoissa, eli lihanhallinta, eli oma lihan mieli, omat ajatukset, omat arvot, asenteet ja kaikki se oppi, mikä ihmisellä myöskin on, niin ne on kaikki saanut aikaan sen, että ne on hallinnut meidän elämäämme ja Jumala haluaa niin kuin leikata irti siitä vanhasta ja istuttaa ja juurruttaa ihmisen uskovien yhteyteen ja Kristukseen. Ja mitä enemmän ihminen viipyy sanan ääressä ja rukouskammiossa, niin sitä vähemmän sielullisella on mahdollisuuksia sotkea asioita. Kyllä, kun ihminen rukoilee ja antaa täyttää itsensä pyhällä hengellä. Ja tämän takia on pyhällä hengellä täyttyminen ja kielellä puhumisen lahja on ensiarvoisen tärkeä, koska kielellä puhuminen
kielellä puhuva rakentaa itseään. Mm, ja se kuuluu kaikille. Siinäkin on monilla vääriä käsityksiä ajatella, että eiväthän kaikki puhu kielellä. Tarkoittaa, että eiväthän kaikki saa profetaalisia kieliä, jossa on sanoma. Mm. Mutta Markus 16 kertoo, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He puhuvat vierailla kielillä. Eli se on, usko tulee kuulemisesta, kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja kun ihminen tiedostaa, että kielellä puhumisen lahja kuuluu minulle, niin hän kyllä myöskin saa sen. Aivan. Ja se on voimakas lahja, ja jossa Jumala antaa sanat, ihminen puhuu innoituksessa, niin se voimistaa sitä Jumalan koko sota-asua ihmisen ympärille ja yllä. Aivan. Ja tämä tosiaan, että kun meillä on taistelu lihaa ja verta vastaan, eikä tämän ihmisiä vastaan, vaan niitä avaruudessa ja muita olevia henkivaltoja vastaan. Ja se on niin kuin koko aikainen uhka. Se on jatkuva uhka, ja ehkä nuori lapsi uskossa vielä ei sillä tavalla ajattele sielun vihollista, eikä hänelle opetettakaan niitä asioita. Mutta sitten kun, niin kuin ensimmäinen Johanneksen kirja toinen luku kertoo, että kun ihmisestä tulee nuori uskossa, niin täällä sanotaan näin, että minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, kirjoittaa Johannes, sillä te olette väkevät, Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Ja nyt tämä paha viittaa juuri näihin mielen linnakkeisiin, joita uskovissa ihmisessä on. Ennen uskoon tuloa Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja ja se paha viittaa myöskin sielun viholliseen, joka ampuu niitä pahan palavia nuolia ja vaikuttaa ja voimaannuttaa niitä mielen linnakkeita ja niitä vääriä arvoja ja saa meidän huomiomme kääntymään sinne lihan mieleen pois hengen mielestä. Joo. Erään koululaisen isä kertoi minulle tänään vaan sitä, että miten kouluissa on tätä materiaalia, jossa on näitä kaikkia tämän nuorilla opetetaan tätä sukupuolia ja muita asioita. Ja ne on ihan julkisia ja myöskin uskovaiset lasten vanhemmat määrätyllä tavalla yhä enemmän ymmärtävät ja hyväksyvät niitä. Ja jos ajatellaan, että minkälainen juttu se on, kun lapsi saa väärässä ympäristössä väärää opetusta, niin ei ole ihme, jos sitä alaikäiset pitää jo puukkoja käsissä. Tämä se on, että tulee se turvattomuus, kun ei ole sitten sellaista mitään sisäistä turvaa enää. Jumalan sanahan antaa sisäisen turvan. Joo. Jos lapsille opetetaan pienestä pitäen, että on olemassa suojelusenkeleitä, on olemassa Jumalan henki, on olemassa Jeesus ja sitä kautta se luo ihmiselle turvaa. Joo. Ja myöskin se luo turvaa, kun lapsi näkee, että joku lähiomainen isovanhempi kuolee ja sanotaan, että hän oli uskossa, hän pääsi taivaaseen. Me voimme saada ikuisen elämän. Se luo suuren turvan. Joo. Nämä kaikki on sellaisia asioita, mitkä... Ja nyt kun ne otetaan pois ihmiseltä, niin ihmiseltä otetaan turva pois silloin myöskin. Niin kun lapset, kun menee illalla nukkumaan, moni on sanonut mullakin, kun on tehnyt näitä isänänpyörässä ohjelmia paljon, niin se levollen lasken luoja, niin armias ole suoja. Mm. Jos sieltä ne nousisi taivaaseen, jota tykösi, niin siihen tulee sellainen turva siitä, että on olemassa hyvä, johonka mä voin luottaa. Kyllä. Ja sitten mä ajattelen juuri tätä, että jos ajatellaan niin, että ihminen uudesti syntyessään on jo puettu koko sota-asuun, ja se on totta sisäisen ihmisen eli hengen osalta. Se on jo täysin totta. Sielun viholliselle ei ole mitään pääsyä uskovan todelliseen identiteettiin, eli henkeen. Joo. Se on uusi luomus, se on puhdas, se on yhdistynyt Jumalan hengen kanssa, joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan, 1 Kor 6:17. Mutta jos uskova elää lihassa ja valtaa synnissä, niin silloin hän ei ole pukeutunut, niin kuin mä sanoin, ymmärryksen, tunteiden, tahdon, tekojen osalta Jumalan koko sota-asua. Aivan. Ja sen tähden, jos me ajattelemme esimerkiksi, kun Efesolaiskirje kehottaa meitä pukemaan yllemme Jumalan koko sota-asu, voidaksemme pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuamme pysyä pystyssä. Mm, mm. Eli
Pahoja päiviä tulee, niitä tulee, vihollinen hyökkää, niitä voi olla sairauden päivät, onnettomuuden päivät, kuolinpäivät, joku lähiomainen ja näin poispäin. Niin silloin kun meillä on tämä sisäinen turva ja Jumalan koko sota-asu puettu meidän ylle, eli me olemme siis täynnä pyhää henkeä, täyttyneet pyhällä hengellä ja elämme hengessä. Hengessä eläminen tarkoittaa sitä, että huomio on kiinnittynyt lepoon, rauhaan, Kristukseen, oikeisiin asioihin, ei synnillisiin ajatuksiin, vaan oikeisiin Jumalan sanan mukaisiin arvoihin, niin silloin me olemme suojattuja, pysymme suojattuina. Kyllä. Joo. Joo, ja tullaan siihen aina siihen samaan, että meidän täytyy aktiivisesti valvoa, että nämä asiat ovat jollain tavalla joka päivä järjestyksessä. Kyllä, ja jos ajatellaan nyt esimerkiksi maailman poliittista tilannetta, kun monet tarkkailee Venäjä, Ukraina ja sitten myöskin Lähi-idän tilannetta, niin siinä tulee juuri tämä ajatus, että jos uskova ei ole pukeutunut Jumalan koko sota-asuun, niin silloin tulee pelko. Aivan. Tulee hyvin helposti pelko. Mä ajattelin, tämä ensimmäinen sota-asu ja se sota-asun osa, mikä puetaan päälle, niin on rauhankengät. Aivan. Joo. Ja niitä tarvittaisiin tänä päivänä paljon, koska kaikkia muuta kuin rauhaa tässä maailmassa. Sehän siinä just on, ja kun monet ovat niin kiinni uutisissa, että koko ajan seurataan uutisia, se luo levottomuutta. Ja sitten kun täällä sanotaan näin, että kenkinä jaloissani olkoon alttius rauhan evankeliumille, Efesolaiskirje 6 ja 15, niin mä ajattelen tällä tavalla, että tämä on aika semmoinen hyvä testi jokaiselle uskovalle. Jos olet täynnä pyhää henkeä, jos olet pukeutunut rauhan kenkiin, niin silloin sinun sydämessäsi on rauha, lepo, tasapaino ja myöskin rauhattomuuden kengät on riisuttu pois. Sellainen levottomuus, rauhattomuus, ei ole aikaa rukoilla, viettää Herran edessä, niin tämä on yksi viittaus siihen, että ei ole pukeutunut rauhan kenkiin. Mutta minkä takia on rauhattomuutta, niin yksi sellainen ihan avainsana, josta sä nyt varmaan avaat, on totuus. Jeesus oli totuus, ja sen takia tätä rauhattomuutta, jos ei ole totuuden pyö. Se on myöskin se seuraava osuus sitten, että Raamattu kehottaa meitä, ja Paavali kirjoittaa Efesolaiskirjeessä, että seisokaa kupee totuuteen vyötettyinä. Aivan. Muutama ajatuksen mä haluaisin vielä tuoda tästä, kun Matteus 5:9 Jeesus sanoi, että autuaita ovat rauhan tekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttama. Eli jos uskova on täynnä pyhää henkeä ja jos hän vaeltaa hengessä, niin hän on rauhan tekijä. Hän ei ole silloin riidan haastaja, vaan rauhan tekijä. Ja ajattelen myöskin sitä, että jalat kuvaa vaellusta. Joo. Vaellus tarkoittaa Raamatussa elämäntapoja, valintoja, tottumuksia, arvoja. Jalat kuvaa myöskin, ja etenkin rauhan kengät jaloissa kuvaa, että Jumalan henki ohjaa ja johdattaa uskovaa. Eli jos uskova on täynnä pyhää henkeä, niin hän on altis palvelemaan, koska hänellä on alttiuden kengät. Joo. Herran henki ohjaa häntä sellaisiin tilanteisiin, missä hän on altis palvelemaan ja myöskin välittämään ja tekemään rauhaa ihmisten välillä. Ja tämä on yksi merkki siitä, että on rauhan kengät jalassa. Ja mä luulen, että tämä on yksi sellainen, joka ihmisellä on, kun sillä on sisäinen rauha, hän on rauhallinen, hän on iloinen ja hän on myöskin rohkea. Koska ihminen, jolla ei ole näitä ominaisuuksia, niin hän on vähän pelkää. Rauhattomuus tulee heti pelon kautta. Joo. Se tulee, ja levottomuus, ja nykyään on paljon levottomuutta, rauhattomuutta, ja tämä ajakausi ja tietotekniikka on tutkitusti saa sitä aikaan. Ja sen tähden niin on äärimmäisen tärkeää, että uskova viettää aikaa hiljaisuudessa Herran edessä. Niin kuin psalmi 37:7 sanoo, että hiljenny Herran edessä
ja odota häntä. Aivan. Et hiljentyminen saa aikaan sitä, että se vapauttaa sitä rauhaa. Mä ajattelen, että ihminen, joka on Jumalan hengen ohjauksessa, niin rauhan kengät ohjaa häntä niin, että hän ei edes joudu semmoisiin tarpeettomiin taistelutilanteisiin. Aivan. Kuka se sanoo aikoinaan sillä tavalla, että viisas ihminen ei edes joudu sellaisiin tilanteisiin, joista älykäs ihminen selviää omalla neuvokkuudellaan. Aivan. Se on aika hyvin sanottu, että viisas ei edes joudu niihin tilanteisiin. Ja rauhan kengät, kun Jumalan henki ohjaa ihmistä, niin silloin hän ei joudu kaikkiin pahoihin tilanteisiin ollenkaan. Aivan. Meillä on aika monta kohtaa tässä vielä, niin jossa... Joo. Mennään seuraavaksi tämä ajatus, totuuden vyö. Joo. Eli tämä on juuri tämä, että seisokaa kupeet totuuteen vyötettyinä. Viittaa juuri siihen, että seisominen Jumalan sanassa ja tässä Efesolaiskirjassa viittaa sellaiseen, että uskova säilyttää oman asemansa ja pysyy siinä, pysyy uskollisena siinä tehtävässä, joka hänelle on annettu, puolustaa sitä uskon elämää omassa elämässä ja myöskin muiden elämässä. Ja tämä on mahdollista vain ja ainoastaan, jos hän on vyöttäytynyt totuuteen. Aivan. Ja tässä tulee tämä totuusajattelu, että jos uskova elää valheessa, aivan, jos hän valehtelee, jos hänellä on tämmöisiä pieniä valkoisia valheita, niin silloin hän voi olla vyöttäytynyt valheeseen ja hän ei ole pukeutunut Jumalan koko sota-asuun. Aivan. Joo, sen takia Jeesus sanoo, tie, totuus ja elämä. Se totuus on siinä hyvin keskellä, se on aivan hyvin keskeinen asia. Kyllä, kyllä. Joo. Eli Raamatussa vyöttäytyminen kuvaa valmiustilaa. Aivan. Että mä olen niin kuin valmiina seisomaan, pitämään asemani uskovana. Mä olen myöskin valmis puhumaan totta kaikissa tilanteissa. Aivan. Vaikka se tekisi välillä kipeätäkin, niin silti totuus tekee vapaaksi. Joo. Totuus on se, joka suojelee meitä ja myöskin vihollisen palavilta nuolilta. Joo, tämä on varmaan tämä totuus sellainen, joka on kaikkiin eniten hukassa. Ja myöskin varmasti niin sanotulla kristityillä, niin tämäkin saattaa jollekin olla hyvinkin hämärä. Kyllä, ja varsinkin kun totuus tulee Jumalan sanan kautta, ja jos ei lue Jumalan sanaa ja ammentaa monista erilaisista lähteistä, niin nykyään on äärimmäisen vaikea, kun puhutaan siitä, että medialukutaito on heikentynyt ja se heikentyy koko ajan, koska valheen määrä lisääntyy median määrän lisääntymisen kautta. Ja vielä kun tekoäly on tullut, joo, joka voisi tuottaa ja suoltaa vaikka minkälaista, joo, valhetta, niin on vaikea seistä totuuteen vyötettynä, ellei koko uskon elämä on juurtunut Jumalan sanaan. Aivan. Mikä on tämä haarniska, mihin sitä tarvitaan? Olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska. Vanhurskaus tarkoittaa se, että niin kuin roomalaiskirja 5.1 Paavali kirjoittaa, että koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Vanhurskaus tarkoittaa, että ihminen on syytön Jumalan edessä. Hän on Jumalalle kelpaava. Eli hän on hengessä täysin uusi luomus ja sen tähden tämä vanhurskauden haarniska suojaa automaattisesti sitä uutta, sisäistä, hengellistä ihmistä. Mutta nyt uskova, joka rukoilee ja antaa täyttää itsensä pyhällä hengellä, niin sitten samalla myöskin henki kuolettaa ihmisessä olevaa lihaa. Aivan. Ja lihassa on kaikki se, mitä vihollinen voi syyttää. Syyllistää meitä ja painostaa meitä, niin tämä vanhurskauden haarniska antaa meille suojan, sydämen alueen suojan kaikkia viholliseen syytöksiä vastaan. Ja nimenomaan semmoisia syytöksiä, missä vihollinen tuli Jeesuksenkin kimppuun ja sanoi, jos sinä olet Jumalan poika, niin
muuta nämä kivet leiviksi tai jotain vastaavaa. Se tulee meille ihan samanlailla ja se yrittää horjuttaa meidän asemaamme. Oletko Jumalan lapsi? Sinä lankeilet välillä. Miksi lankeilet välillä? Et oletko sä nyt varmasti Jumalan lapsi? Ja tulee tämä syyllistäminen. Aivan. Joo. Aivan. Ja sen takia tämä ajatus siitä, että meidän tulee niin kuin nähdä tämä vanhurskauden haarniska, kun on, uskova on pukeutunut vanhurskauden haarniskaan. Se on ikään kuin Jumalan hengen voitelu, joka ympäröi, täyttää uskovan, ympäröi hänet, suojaa hänet, kuolettaa sitä vanhaa, kuolettaa sitä lihaa ja muistuttaa, että ennen me olimme pimeys, mutta nyt me olemme valo. Eli nyt meidän koko uusi todellinen sisäinen identiteettimme on se, että me olemme valo koko olemukseltamme. Niin kuin Jeesus sanoi Nikodemukselle, että mikä lihasta on syntynyt, on liha. Ja tätä me olimme ennen uskoontuloa. Mutta mikä hengestä syntynyt, on henki. Eli kyllä, jos mä sanon, että mä kerron, että minkälainen asema mulla on Kristuksessa, mä sanon, että minä olen yksi henki Kristuksen kanssa. Tämä on mun todellinen asemani. Minä olen valo, joka on kyllä tässä pimeässä lihassa edelleen, mutta liha kuuluu ristille. Joo. Liha kuuluu ristille ja kun henki kuolettaa lihaa, niin liha on ristillä silloin ja liha pysyy ristillä ja liha kuolee ristillä. Paavali tuskaili sitä, juuri tätä kamppailua siitä, että minä en tee sitä, mitä minun pitäisi tehdä. Juuri näin. Se on juuri näin. Eli se on jatkuva niin kuin taistelu tämän lihan mielen ja hengen mielen välillä. Ja mitä enemmän me annamme täyttää itsemme pyhällä hengellä, ja mitä voimakkaampi vanhurskauden tai rakkauden ja uskon haarniska. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje 5:8 puhuu rakkauden ja uskon haarniskasta, niin se suojelee meitä. Meillä on, Markku, tässä vielä kolme tällaista asiaa, jotka kannattaa tässä kokoasussa huomioida. Ja käytkö vaikka ajan voittamisessa ne kolme nyt yhteen mennä, ole hyvä. Käydään lävitse vielä nämä ja vielä on tämä uskon kilpi. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Mehän tiedetään, että usko on luja luottamus. Se on siihen, mitä toivotaan ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Tämä vanhurskauden haarniska, se oli ikään kuin se suojas meidän asemamme Kristuksessa, että uskova, joka on puettu vanhurskauden haarniskaan, niin hän tietää, että hän on Jumalan lapsi. Minä olen Jumalan rakkauden kohde ja se on sen takia myöskin uskon haarniska. Mutta uskon kilpi on semmoinen, että sillä voidaan aktiivisesti torjua, kun vihollinen tulee vaikka jonkun ihmisen kautta, sanoo loukkaavia sanoja tai puhuu pahaa jostakin, niin aktiivisesti voidaan torjua oikein, kun tulee syytöksiä, epäilystä, harhautusta, houkutusta, niin sanoo, että Jeesuksen nimessä mä en ota noita vastaan, mä olen Jumalan lapsi, mä kelpaan hänelle, ja sitä kautta voidaan aktiivisesti torjua. Mutta nyt jos uskova ei ole täynnä pyhää henkeä, niin silloin hänessä voi vaikuttaa epäusko, jopa epäuskon kilpi, että hän voi sanoilla torjua, esimerkiksi jos joku opettaa hänelle Jumalan sanaa ja opettaa vähän eri tavalla kuin mitä hän on aikaisemmin kokenut, niin hän voi yhtäkkiä sanoa, että en mä ota vastaan, niin se on epäuskon kilpi. Sen takia ihminen, joka on täynnä pyhää henkeä, niin hän on herkkä kuulemaan Jumalan hengen äänen, niin silloin hän käyttää tätä uskon kilpeä. Hän on aktiivisesti pukeutunut uskon kilpeä. Eli hän saa rohkeuden ja voiman hengen siihen myös. Siihen tulee se uskon henki silloin. Joo, kyllä. Niin sillä voidaan sammuttaa ne pahan palavat nuolet, kun vihollinen yrittää houkutella, pelotella, uhkailla, vähätellä tai kiusata. Niin mutta tärkeä oivaltaa just se, että jos ei ole täynnä pyhää henkeä, niin alistuu helposti ne pahan palaville nuolille, koska ei ole suojattu. Aivan. Myöskin tämä seuraava on, että ottakaa vastaan hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja se sana on reema, se tarkoittaa puhuttua sanaa. Eli jälleen kerran, kun on täynnä pyhää henkeä, on rukoillut ja rukouksen hengessä, niin silloin voi ottaa vastaan sellaisen rohkaisun sanan, voi julistaa tai saa Jumalalta semmoisen innoituksen, että
oikein tempaa esiin se Jumalan sanan hengen miekka ja julistaa, että mä olen Jumalan lapsi ja mä selviän tästä tilanteesta ja vihollinen ei alista minua ja kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa ja Jumalan kanssa on kaikki mahdollista. Ottaa se Jumalan sanan käyttöön siihen. Ja Jumalan sanassa on voima. Siinä on voimaa. Siinä on voimaa. Ja sen takia siellä sanotaan psalmista 49, jakeet 6-8, että Jumalan ylistys on heidän suussaan ja heidän kädessään kaksiteräinen miekka, että he kostaisivat pakanoille, kurittaisivat kansakuntia, panisivat kahleisiin heidän kuninkaansa ja jalkarautoihin heidän ylhäisensä. Mm-hmm. Eli sanassa on todella voimaa, mutta sitten jos ei ole täynnä pyhää henkeä, ei vailla hengessä, niin silloin ei ole sitä profetaalisuutta. Aivan. Niin silloin voi tulla jopa muita kiroavia sanoja, loukkaavia sanoja, pahoja sanoja. Silloin ei ole pukeutunut Jumalan koko sotaas. Aivan. Tämä on tärkeä asia huomioida. Ja sitten vielä viimeisenä tärkeää, että ottakaa vastaan pelastuksen kypärä. Eli jälleen kerran mä toistan tätä ajatusta. Jos on täynnä pyhää henkeä, niin silloin on sama kuin olisi pukeutunut ja laittanut päähänsä pelastuksen kypärän. Ja silloin vihollinen ei pysty tietämään, mitä uskova ajattelee. Mutta jos uskova ei ole täynnä pyhää henkeä ja pelastuksen kypärä ei ole päässä, niin kyllä vihollinen tietää, mitä lihan mielessä liikkuu. Miten sä ajattelet tässä, kun varmaan silloin vihollisen päätavoite on, että ihminen ei pelastuisi? Niin onko tässä ikään kuin se kovin henkivaltojen taistelu? Tässä on juuri se, että silloin kun ihminen ei ole uskossa, niin siellä voi olla monenlaista aivosumua, ajatusmeteliä. Tämä aikakausi täyttää meitä ajatusmetelillä, niin ei ihminen voi tulla uskoon ennen kuin herätyksen henki tulee lähelle ja saa aikaan synnin tunnon ihmisessä. Aivan. Ja silloin se herätyksen henki ikään kuin kirkastaa semmoista, sen verran ihmisen mieltä ja synnyttää sitä Jumalan pelkoa ja synnyttää sitä synnin tuntua. Et silloin ihminen voi tehdä sen uskon ratkaisun. Aivan. Ja sen takia tämä ajatus, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönen rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Eli tämä on aika helppo tietää, että onko pelastuksen kypärä päässä. Jos on Jumalan rauha mielessä ja sydämessä, silloin on pelastuksen kypärä päässä ja rakkauden haarniska puettu. Markku, minuutin tällainen loppu. Yhteenveto ikään kuin siitä, mitä sä haluat nyt katsojille, jotka haluavat ottaa tämän tosissaan, niin mitä haluat vielä sanoa? Mä haluaisin sanoa sen, että kannattaa tänä aikana, kun on niin paljon vihollisen petosta ja niin paljon sellaista rauhattomuutta, pelkoa, mitä media tuottaa, niin erota ystävä aikaa Kristukselle, hiljenny Herran edessä ja aloita päiväsi rukouksella ja anna täyttää itsesi pyhällä hengellä ja pyri rukoilemaan niin paljon kielillä kuin mahdollista. Aina kun on vaan tilaisuus, niin rukoilla kielillä ja pitää semmoista rukousyhteyttä, niin silloin pysyt täynnä pyhää henkeä ja vailat hengessä ja olet suojattu ja olet vihollisen voittaja. Kiitos Markku tästä lopusta. Se ikään kuin kiteytti tämän meidän runsaan puolen tunnin ohjelman ja olkoon tämä nyt sellaisena hyvinä eväinä, jossa tähän parannuksen tekoon päästään tässä maassa, että saamme sen herätyksen lahjana sitten. Aamen, kiitos, näin olkoon. Kiitos Herralle. Aamen. Aamen. Katso juuri ohjelmasarjaa Parannuksen teko ennen herätystä, joka kutsuu meitä puhdistautumaan ja syventymään uskossa elävän veden lähteille. Jos nämä ohjelmat ovat koskettaneet sinua ja koet, että tätä sanomaa tarvitaan lisää tässä ajassa, pyydämme sinua tukemaan tuotantoamme. Voit valita sinulle sopivimman lahjoitustavan suoraan ruudulta. Jos lahjoitat tilisiirralla, käytäthän viitenumeroa 3560. Sydämellinen kiitos tuestasi. Yhdessä voimme valmistaa tietä herätykselle.